tuo. Ei oo iso. Vähän vähän lähemmäs. Kuvataan se. Kestä. Se häviää, se saattaa olla puoli tuntia näkymättömyys. Onko se meikä yllällä? Syökö tuo kalla? Hei, syökö tuo kalla? Syö. Paiskataanko sille? Varmana tykkää. Kato, tuolla se heiluu tuolla. Ei me pelätä tuota. Ei se saa meitä kiinni, kun lähdetään ihan täysillä vielä. Annapa se mikki vielä sitä repusta. Se leviää ajaa. Tuolla se, kun me syö. Siinä. Mikki. Joo. Oh. Tänne päin tulee. Joo. Katsoppa videoa. Pistähän soimaan. Koko ajan. Jättä. Ei siinä se laiks, se on menneen alla. Se on menneen alla, tuossa menneen. Niin on. Nyt vähän, nyt karkuu, nyt karkuu. Kataa venneen. Kuulitteko? Kannatteko, että kaatas venneen? Mistä tää tiedetään? Se on jäätävä. Kato, siinä se on. Ja siinä se menee, tuossa. Näet? Aivan uskomaton näytelmä. Mikä tuo on? Valas. Joku valas. Nyt tulee ven. Sitöpään. Siinä lähetään karkuun. Pistähän konne käyntiin ja äkkiä. Vetäkää se meikä ylös. Mulla on kamera tähän. Sinne se menee. On muuten komia. Tuliko vilimiä? No tuli. Vilimiä, vilimiä. Se on tullut. Mitä sä? Tuo. Niin mäpä paiskaan sille kalan tästä niinku jo valmiiksi. Ennen kuin se tulee. Milloin mä heitän? Se on varmaan nyt tuo. Huomaska. Kato, kato siinä. Tuossa, tuossa nyt tulee. Ai että! Näin on ollut. Jossakin. Hyvin tuska. Bensa haisi. Nyt ollaan, kun saa hattu tänne. Sinne jäi kalaa kelluun ja sitäkin. Kattokaapa minkälaiset vanat se jätti. Onko se vieläkin alla? Koko ajan alla. Se ottaa pohjoista vauhtia ja törmää tohon venniin. Ei lyökähän käynti kommi. Tämä tuossa. Tuossa nyt on ihan alla tuossa. Nyt on tuossa. Se on tuollainen hirviä piikki. Tuossa alla se pyörii. Nyt lähdetään. Pojat mua alkaa pelaa. Kiinni se kommi. Älä käy nyt on homma. Laitetaan vettä. Tuossa kone vielä käynnissä ollut. Siksi me siinä tuota kato. Meni taas. Siitä meni. Tonne päin. Poispäin. Niin. Joo. Joo. Nyt on hieno. Voi pala, tämä on oikein kruunu tälle kisliksille. Ottiko se sen visu? Visu. Niin. Ottiko se sitä? Hei. Tonne. Mikä alkaa pelottaa? Nyt lähetti, nyt se tulee. Eikä se tuu, kun rauhassa meni alas. Nyt se on siinä. Paha. Oi, yhden. Tuossa. Nyt se näytti mahaa, kato. Näyttikö mahaa? Joo, joo, tuossa mennään. Ehkä me vielä, antaa sen. Ei se tee mitään meille, se on mennyt tosi paljon. Pelottelee meitä. Kaattaa tän paatin. Näyttikö tänne tulla? Kattokapa lähtikö tulee. Ei paikalla. Eikä tule. Otetaan heti niitä ollut, jos näyttää, että se käy pitää. Ei se, kato, se on mennyt alikki tästä vaikka kuin monta kertaa, niin ei sillä ole mitään meihin. Se kävi vaan katto.